Mulla on Kalevan aika pitkä niin henkilökohtainen suhde, että mä oikeastaan jo pikkupoikana pidin vanhemmasta suomalaisesta runoudesta ja en nyt ihan muista milloin mä se ensimmäistä kertaa luin, mutta muistan, että ainakin läpiluin koko Kalevala ensimmäistä kertaa niin kesälomalla huvikseni Espanjassa, joskus olisi joko 4-15-vuotias ja siitä eteenpäin se on pysynyt mulla sellaisena kirjana, johon mä aina palaan. Nyt mä en ole lukenut sitä nyt moneen vuoteen, että juuri sen takia, että olisi vähitellen hyvä hetki lukea se uudestaan. Ne on hyviä mielenkiintoisia tarinoita, että niissä on tietysti sellaista mediaseksikästä draivia, mitä nykykirjallisuudesta ehkä odotetaan, mutta sen sijaan siinä on tietyllä tavalla iätön, ajaton, koskaan vanhentumaton tapa kertoa asioita. Ja sen takia siinä on tullut, siitä on tullut mulle henkilökohtaisesti läheinen ja sitten myöskin sen, että kyllä mä siitä kerta toisen jälkeen nautin aina uudelleen lukiessa. Mä sanoisin, että mä oon oppinut kaiken, mitä mä tiedän niin kirjoista. Että toki olen mä ihmisiltä oppinut, olen oppinut luonnolta, olen oppinut sieltä ja täältä, mutta jotenkin se kaikkien suurin vaikutteiden antaja mulle kirjallisuus. Hyvä kaunokirjallisuus kertoo tiivistetysti sen, mitä sen niin kuin parissa sellaisessa sivussa, mitä niin kuin elämässä menee pari vuotta, kun seuraa ihmisiä ympärillään, niin hyvä kirjailija tiivistää sen niin kuin 200 sivua ja sitten sä opit hirveästi, että miten työelämäsuhteessa, miten parisuhteessa, miten vanhempien lasten suhteessa, miten nämä kuviot menee ja miten ne voi mennä. Niin kyllä se sitä käytännön viisautta mä oon oppinut varmaan kaunokirjallisuudelta sitten niin kuin niin paljon, että voisi sanoa, että se mitä mä elämästä tiedän, niin tulee 90% sieltä ja 10% siitä todellisesta elämästä.